Kaikille, tässä on mun kaveri. Soraya. Ja me tehdään Tällainen haaste ottaa vettä suuhun ja kokeilee naurattaa toista. Ja nyt me aloitetaan. Sä aloitat. Okei. Okay. Ja aika on 30 sekuntia. Jasmin, meillä ei ole nyt ajastinta, niin Jasmin laskee sormilla sen ajan. Ja. Mitä sulle kuuluu? Mitä kuuluu sulle? Aika hyvä kuuluu. No, Soraya voitti. 1 piste mulle. Sun vuorossa. Mä tekin sua. Minä eipä hit. Se sylkisi mun naamaa. Hyi. Mä en muistanut. Mun vuoro. Eli mulla on 2 pistettä nyt, koska mä sain sutkin nauramaan. Okay. Ei olekaan, kun mulla on 1 ja sulla 0. Mitä sulle kuuluu? Ota. Mitä sulle kuuluu? Aika hyvä kuuluu. Pullea pupu. Muistatko, kun me oltiin siellä rannalla? Sitten sä sanoit vaan ja sitten me tehtiin vaan tälleen. Ja silloin muistatko, kun me oltiin täällä yötä? Teillä yötä? Aika. Ei ollut. Olin. Mä laskin. Sun vuoro. Miksi? Sulla on 2 pistettä. Se on 0. Noniin. Tuu tänne päin. Täällä on kyllä. Muistatko kerran, kun me oltiin täällä ja sitten me pelättiin. Me oltiin teidän mökillä. Sitten me pelättiin, kun oli... Sitten me pelättiin. Sitten kuului koko aika ääniä. Sitten me mentiin kattoo ulos, niin siellä oli Pierumonsteri! Ei saa tehdä tolleen. Eli Ei saa tehdä. Mulla on 2-0. No niin, mun vuoro. Ei saa tehdä tolleen. Ei saa tehdä niinku näin ja sit silleen. Mun vuoro. Mitä sulle kuuluu? Kato, muistatko kun me pelättiin sillä? Se video kun muistatko kun jää mulle? Ei, siis mun vuoro. Sä sulkasit pois. Ei, 0 pistettä. 0-3. Ei kun mulla on 2. Muistatko kerran, kun oltiin meidän mökillä? Ja sitten ne grillas ulkona. Me tultiin mukaan vessaan nopeaa, että me meikataan ja tehdään meikkivideo. Ja sitten me sanottiin se videossa, että tämä kestää joku 2-3 minuuttia. Se kestikin 10 minuuttia. Ja sitten me selitettiin jotain. Sitten mä jotenkin huusin, Jasmin, sä pysyt väärässä paikkaa. Muistatko? Se valuu. Hyi, onks tuo kuolaa? Aika meni. 1 piste mulle! Mulla on 2 pistettä. Ihan sama. Muistatko silloin, kun yksi semmonen läski, ja se oli kokouksissa. Ja kun se Veppu teki näin, niin kuin se litkuu, kun me sanottiin, kun me oltiin tässä litkuu. Muistatko? Sä olit tahalteen taas myössä. Eli meillä on 1-2 tilanne. Sun vuoro. Mä en laskenut muuta. Tai kyllä en laskin. minäkään laskenut, mutta vuoro vielä. Noniin. Mie aina sanonut sulle, Maikki, että sinun pitää hankkia se autoa, vaan siis en mie oikeesti mie romahan tähän, kun mie aina oikeesti valitaan sinulle. Ja sinulla on muuten rähämät silmissä. Sulla on oikeesti rähämät silmissä. Ja räkän elässä. Mä tiesin, että noin saas nauramaan. Eli... Niin, 1-2 pistettä. Noniin, mun vuoro.
Rama miu. Voi itku. Mie Ramahan. Mitä sä tuijotat mua? Mitä jättä tänne? Jääpä tunne hyvää. Jepä tunne tässä matskuu. Suora. Tuu tänne päin vähän. Puhua. Ai, mitä sä sanot? Ei tää maailma pyöris sun ympärillä, et sä ymmärrä. Ja muistat sä kerran, kun sä pielessä vahingossa. Ja sitten sä väitit sun veljelle vasta, että sä et ollut se. Ja sä hajut kyllä ihan tuli siusta, että sulla tuli veet tulossa, niin minä voitin. Siinä tuli. Sinulla ei ole vettä, sinulla ei ole vettä. Minä kyllä menen sanoa sun veljelle, että sä olit sinä, ketä pielessä. Sä olit siellä. Myönnä se. Myönnä se. No niin. Aika. Yes! 2-2 tilanne! Mikä ai niin joo. Sen tiedän. Laitat. Ai muu puolella. Se on Maakke semmonen juttu, että mee Ramaahan. Eikö mä sanon sinulle, että tällaista sotkua ei saa tulla tänne taloon? Etkö sie ymmärrä, Maakko? Sä oot ihan... Noissa. Suora. Pieni marsu. Mulla on kyllä vanhoja tuttua. Silvuoro. Tää on viimeinen. Sitten on nämä. Onko se 7 minuuttia tää video? Pieni marsuna. Hei, katsotko muuten toissapäivänä nyt täänkö Martsia? Leiffi pääsee jatkoa. Mutta arra mitä sun oikeesti kannattaisi käydä nyppiä, kun mä katsoin aivan järkyttävää. Ja muistat sä kerran sinä, kun minä nypin sun kulmakarvoja ja sit sun täti tuli siihen, että ei saa nyppiä Jasmin kulmakarvoja. Ja sit se on ihan nolostunut ja punainen, että voi kyynel, nyt pojat ei siis tikkaa minusta, mie en saa nyppiä näitä kulmakarvoja. Että kyllä mie äiti antoi mille lupaa sievata sun tätille vastaan, mut sinun täti ei uskonut sua. Ja sun täti on muuten aika paljon sukassa. No niin, aika. Ja mä voitin. Enää sun vuoro. Kato miten vähän sä oot juonut tuota juomaa verrattuna mun, kattokaa. Mun juomani tossa. Ja tää on Jasminin juoma. Mun suu on pienempi kuin sun. No, sä taisit ollakin vähän niin, et sua ei purskata nauruun. Otetaan vielä tän jälkeen yhdet. Mutta se on koulu. Brits! Se voi ymmärtää joskus, että se on tämmönen pieni, tällainen. Hyi, älä koske muun. Mulla on kylmät kädet tietysti. Nyt mä yritän juoda niin paljon kuin mä voin. Ei, koska tulee muurahaisia. Eiköhän se tule ihan muutenkin tähän jo. Se oli vähin. Hei, minulle 1 piste. Ei! Laittais verran kaata mun hausulle. Joo, eli tää haaste oli tässä ja mä voitin. Moikka!